Se on Yle Urheilussa niin, että täällä ei joudu koskaan tekemään tylsää duunia. Mun kaverit ajaa Karjaalla taksiin ja mitä kaikkea ne tekee. Ja mä oon usein ajatellut, että hitto sen täytyy olla tylsää. Mut täällä Yle Urheilussa on vaan kivoja duuneja. Ei joudu siivoamaan, ei tarvii pedata sänkyään. Tietenkin täytyy olla tarkkana, kuin porkkana, silloin kun näitä eri nappuloja painelee. Että sä painat punaista, kun pitää painaa punaista, ja vihreitä, kun sä painat vihreitä, mutta tylsää duunia täällä ei koskaan oo. Täällä on lätkää, täällä on fudista, korista, lentistä, pingistä, yleisurheilua, hiihtoa, esteratsastusta, uppopalloa, vaikka mitä. Ja joskus saa jopa olla cowboy.